Kas muuten, mikäs se siitä puuttuukaan nytte? Mikäs se siitä puuttuu, hei ihmiset? Nyt meidän pitäisi löytää, kuulkaas, heti tuli tällainen avarameininki tänne, eikö tullut? Nyt pois imuroida tänään vähän sen. Mä tarttisin nyt mittanauhan jostain, minnekohan mä olen sen ihan oikeasti laittanut? Voihan vittu, niitäkään ei niinku näköjään koskaan ole liikaa. Mikä laturi tämä on? Ei kun tää on akku. Tämä on akku. Nääkin pitäisi melkein laitella samoihin paikkoihin. Mittanauhaa metsästän. Missä vitussa voisi olla? Voi hyvä jumala, kun ei tiedä missä se menee. Missä meidän roskis on? Se roskis oli tuolla jossain alla. Mittanauha pitäisi nyt löytää. Oikeasti. Missä meidän mittanauha on? Missä olet mittanauha? Eihän mitta voi hävitä tälleen. Eihän. Voiko mitta hävitä, kuulkaa ihmiset tälleen? Mitä mieltä te olette? Voiko hävitä? Siinä on mun vaatevarasto. Siinä on ronti. Ronti. Ruokaa. Ronttipojan ruokaa. Nyt se hävisi. Kattokaas miten hieno asuste mulla täällä. Mitä nyt tapahtuu? Hiku tuli tänne. Hiku! Se on tää työnteko aika raskasta, saatana, kuulkaas ihmiset.